No niin, eli nyt tehdään punajuurilaatikko jouluksi. Ja siihen tulee luonnollisesti punajuuria. Ostin siis irtomyynnistä, niin punajuuria oli 99 senttiä kilo. Niin tässä on kilo 200 grammaa punajuuria. Eli näitä on 5 kappaletta tässä näin. Niin mä otan tästä yhden punajuuren nytten pois sen takia, koska mä aion tehdä punajuurisalaatin, semmoisen raikkaan punajuurisalaatin tästä yhdestä punajuuresta, johon tulee myös omenaa. Ja mullahan on tällä kanavalla se ohje, niin mä teen siitä semmoisen raikkaan punajuurisalaatin ruoan kanssa tänään tarjottavaksi. Eli otan yhden keitetyn punajuuren tästä nyt pois ja tänne jäi 4 isoa punajuurta ja tässä on nyt sitten se kilo punajuurta. Sittenhän tähän mun punajuurilaatikkoon tulee sitten riisipuuroa, niin täällä on riisipuuroa jäljellä. Laitetaan sitä ihan riisipuuroa sinne. Sitten tähän tulee omenaa. Mä laitan nämä 2 pientä omenaa siihen ja sitten yhden sipulin. Nämä kuoritaan, paloitellaan ja keitetään 15 minuuttia vedessä. Ja sittenhän siihen tulee mausteita, mustapippuria, suolaa, meiramia, timjamia ja inkivääriä. Ja mä paistan ne foliovuokissa ja päälle tulee korppujauhoa sitten. Ja nämä mä siis tosiaan jo keitin eilen ja mä oon nää kaltannut. Nämä punajuuret, nämä on kylmiä, eli viileitä. Niin mä laitan tähän seuraavaksi nyt videon tosta punajuuren kalttauksesta. Mähän on tehnyt paljon punajuuriruokia. Niin se on mun vanha video, jonka mä nyt liitän tähän näin tosta punajuuren kalttauksesta. Eli sen kalttausvideon tähän perään. Te voitte kelata yli, jos haluatte, jos teillä on jo tiedätte, miten se punajuuren kalttaus tehdään kätevästi. Piti vielä sanoa, että tähän tulee myös aurajuustoa. Nyt tällä kertaa ihan aurajuustoa tulee. Mutta se on mulla vielä tuossa kaupassa, koska nythän oli tarjouksessa niin K-ryhmissä niin aurajuustopala, niin 199 semmoinen pala, niin niitä pitäisi nyt tänään olla tullut tuohon mun lähikauppaan, niin mä käyn äkkiä hakemassa sen aurajuuston vielä sitten tähän. Mutta mä pystyn esivalmistelemaan kaikki nämä jo tässä vaiheessa. Eli pese punajuuret tosi hyvin ja keität punajuuria koosta riippuen niin 40-60 minuuttia. Nostele kypsiä punajuuria toiseen kattilaan ja anna niiden sitten hetki kuivahtaa ja lisää sitten päälle kylmää vettä. Itse teen tämän aina edellisenä päivänä, eli mä keitän noita punajuuria ja annan yön yli olla sitten tuossa kylmässä vedessä ja sitten seuraavana päivänä niin vasta kauttailen. Punajuuret lähtee tosi helposti noi kuoret pois, kun sormia työntämällä. Todella helppoa hommaa. Kannattaa käyttää kuitenkin vaikka esimerkiksi jotain tommosia suojakäsineitä, niin ei sormet värjäydy. Näin, nyt on omenat kuorittu. Ja sitten vielä kuoritaan tämä sipuli.
sitten leikataan vaan ihan tämmöisiksi paloiksi tää omena ja sipuli. Ja ne keitetään niin 15 minuuttia samassa kattilassa. Eli keitetään pehmeäksi ja sitten survotaan tuohon punajuurien kanssa. Noin. Nyt mä laitan tähän vettä ja pistän kiehumaan. Noin. Ja laitetaan kiehumaan. 15 minuuttia saa kiehua. No niin, täällä on sitten nämä punajuuret. Niin mä vähän leikkaan ensin tällain veitsellä näitä. Valmista punajuurisosettahan on kanssa myynnissä kaupoissa, mutta se on paljon kalliimpaa. Ja ei tämä minusta ole kyllä mitään työlästä tehdä tätä punajuuria keitellä. Ihana tuoksu. Noin. Ne on nyt siellä pienempänä. Sitten survotaan. Mä kokeilen, että kummalla mä teen, tällä vai tällä pulikalla. Kokeilen tuolla pulikalla kanssa. Oho. Eli pulikka on suojattu pussilla ja nyt sitten survotaan tämä. Mä kokeilin tosiaan tällä pulikalla, mutta on parempi tämä punajuuri niin soseuttaa tällä. Ja tietenkin voisi käyttää vaikka semmoista sauvasekoitinta. On mulla myös blenderikin, mutta musta tää on paljon kivempi, kun nää jää tämmöiseksi rustikkiseksi. Nää ei ole ihan muusia, siis semmoista niinku ei tätä voi sanoa ihan soseeksi. Tää on tämmönen survos. Näin. Se saa olla nyt siinä. Hyvä. Ja täällä kiehuu sipuli ja omena. Nyt on nämä omenat ja sipulit niin kiehunut, niin ne nyt oli 25 minuuttia kerkes olla tässä. Niin täältä on aika hyvin tuo vesikin on lähtenyt pois, koska mä laitoin ihan vähän tänne vettä. Mä nyt otan tämän pois levyltä. Otan levyn pois päältä. Ja nyt ne saa siinä vähän aikaa olla, niin mä lisään ne sitten tänne survokseen. Ja maustetaan ja lisätään se sinihomejuusto ja kaikki. Siihen tulee myös muuten kananmunaa. Eli annetaan pikkusen aikaa jäähtyä ja sitten maustetaan. No niin, tässä nyt on aurajuustot.
Eli sinihomejuustot. Oli tosiaan K-kaupassa tarjouksessa 1,99. Semmoinen mobiilietu tällä. Ja mä otin 2. Että kyllähän tämä säilyy. Noin. Eli nyt sitten raastan tästä toisesta. Tämä on 170 grammaa tämä yksi paketti, niin mä raastan tästä nyt sitten tänne mukaan. Mä oon aikaisemmin laittanut 1 desiin tai 1,5 desiä muruun, valmista murua, niin katsotaan nyt minkä verran mä laitan tätä aurajuustoa sitten sinne. Maistellaan ja katsotaan. No niin, nyt on siis tosiaan aurajuustokin jo haettu ja mä raastan sen tänne survokseen punajuurien kanssa. Ja täällä nyt on sitten tämä sipuli ja 2 omenaa, pientä omenaa. Niin siellä ei hirveästi ole vettä. Mä laitoin niin vähän nestettä siihen, kun mä aloin keittämään sitä, että mä kaadan tämän kaiken nyt tänne. Otetaan joku väline tähän avuksi. No niin. Eli ja sen takia tosiaan keitetään nämä sipulit ja omenat, koska niistä tulee tosi pehmeitä ja ne survoutuu tänne kivasti. Näin mä oon aina tehnyt tämän. Ja nyt sitten painellaan vielä. Mähän on siis tehnyt punajuurikasviskiusausta, johon mä laitan siis raakana, raastan, omenaa ja niin edelleen. Mutta mä oon myös raastanut sitten ton punajuurenkin sinne. Eli tää nyt on vähän erilaisella metodilla tehty punajuurilaatikko. Noin. Nyt ne on siellä hyvin. Otetaan tämä pois. Otetaan toinen kapusta. Sitten mä voisin tässä vaiheessa laittaa nämä mausteet. Eli laitetaan sinne suolaa, 1 teelusikallinen tähän määrään. Mä käytän merisuolaa. Sitten laitetaan meiramia. Ja mä oon tosiaan tehnyt monta kertaa tätä laatikkoa, niin mä tiedän nämä mitat. Meiramia tuli 1 teelusikallinen. Sitten tulee mustapippurirouhetta. Sitä tulee 0,5 teelusikallista. Sitten tulee timjamia. Sitäkin tulee 0,5 teelusikallista. Sitten tulee inkivääriä ja sitä tulee 1/3 teelusikallista.
Sitten sekoitetaan. Sitten tähän tulee tätä riisipuuroa. No, mä nyt taas otan tämmöisen desimitan kanssa, koska mä teen ohjetta, niin 1 ja 2. Ja sitten täällä on vielä pikkusen pohjalla. Laitetaanpas ne tuommoisella nuolijalla otetaan. Mä tein tätä aurajuustoista punajuurilaatikkoa muulloinkin kuin jouluna, niin sit mä en laita tätä riisipuuroa. Ja jos et halua laittaa tätä, niin. Näin. Siinä meni, oliko se nyt 4? 3,5 desiä riisipuuro. Se pehmentää mukavasti makuja. Ja sillähän saa samalla jatkettua niin sanotusti ruokaa. Eli tulee enemmän kuin laittaa riisipuuroa. Ai kun hyvän näköistä. Joo, tämä oli hyvä määrä tähän. Oman mielen mukaan tai voi jättää pois. Laittaa 1 tai niin edelleen. 1 desiä tai 2 desiä. Niin kuin näkin, nyt on tämmöistä rustiikkista ihanaa, että siellä on sattumia. No niin, nyt siellä on mausteet. Riisipuuro, punajuuri. Ja nyt sitten töräytetään sinne siirappia. Punajuurikin on itsessään niin aika makeita, niin mä nyt laitan tähän vaan 2 ruokalusikallista. Joskus laitan enemmän, mutta mulla on vielä sen verran täällä purkin pohjalla, että mulle riittää vielä tuohon lanttulaatikkoon, niin mä nyt laitoin vaan 2. Ei tarvii ostaa uutta siirappia. Eli kun tummaa siirappia meni 2 ruokalusikallista. Sitten laitetaan sinne 2 kananmunaa. Ja nyt kun on tämmöisestä aineksesta kysymys, että mä en enää tätä voi sitten uusia, niin mä teen tämän lasin kautta. Että varmasti on hyviä. Eli 1 kananmuna. Ja toinen kananmuna. Nämä on niin pieniä, niin mä laitan 2 kananmunaa. Hyvä. Siellä on nyt kananmuna. Että varman päälle. Joskus voi olla, ei mulla ole kyllä ikinä käynyt, että on suoria kananmunia, mutta voi olla, että joskus on. Ja varsinkin, jos rupeaa päiväys menemään noissa kananmunissa, niin sitten kannattaa ainakin laittaa nollaisen kantaa. Noniin. Nyt siellä on siis kaikki muut, paitsi tämä aurajuusto.
raastetaan sitä ohrajuustoa. Mä laitan nämä hanskat käteen. Eli tässä on 170 grammaa, niin mä nyt raastan sitä. Mä oon laittanut 1 desi, 1,5 desi, 1-1,5 desiä, niin tätä sinihomejuustoa aina tähän laatikkoon. Katsotaan. Tässä on desi. Joo. Kyllä tästä tulee semmoinen 1,5 desiä. Vähän reilu. Joo. Katsotaan, jos noin riittäisi. Katsotaan, riittääkö vai laitetaanko kaikki. Mutta siis ei saa olla liikaa, kun tätä myös syö lapsetkin. Mutta se tuo niin hyvää makua tuo sinihomejuusto tänne. Jätän tuosta puhtaalla lusikolla nyt maistiani ensin. Kyllä. Se saa riittää. Puolitoista desiä tai melkein 2 desiä tuli sinihomejuustoa tähän määrään. Ja nyt siellä on sitten kaikki ainekset. Laitetaan uunivuokiin, voidellaan uunivuot ja paistetaan uunissa. Ja tämänhän voi myös nyt sen, jos haluaa, niin pakastaa. Tämän näin. Mutta tähän nyt ei tarvii mitään korppujauhoja, eikä tarvii lisää nestettä eikä mitään. Että tää on nyt ihan hyvä näin. No niin, uuni on nyt sitten päällä. Ja mulla on tässä 2 0,85 foliovuokaa ja sitten nämä oli, täytyypäs tarkistaa. 0,4. Eli ei ihan 0,5 litraa, mutta 0,4. Eli 0,85 on nämä ja 0,4 nämä. Ja mä nyt voitelen nämä. En ole varma, että meneekö tää näihin kaikkiin, mutta mä voitelen nämä vuot. Mulla on tässä aika notkeita voita, niin mä voitelen nämä nyt tässä näin. Ja jos nyt nämä ei kaikki täyty, niin mä oon tekemässä tiedoksi myös, että tulee myös lanttulaatikko ihan kohta perään tähän näin sitten. Uusi video. Lantut on jo valmiina tuolla jääkaapissa ja nyt tehdään ihan tuoreesta lantusta. Noin. Ja nyt voi laittaa sitten tämä hanska, mitä mä oon käyttänyt, niin roskiksi. Sitten lusikoidaan. Tai sanotaanko, että kauhotaan punajuuri laatikkovuoki.
Mä luulen, että tää toinen vuoka on ylimääräinen. Ja mä laitan tämmösen pienen. Ja täytetään nämä ihan täyteen, nämä isot. Matalassa lämmössä uuni alaosalla, niin se ei hirveästi lähde kiehumaan siellä sitten yli. Ja tässä oli tosiaan vaan niin kilo niitä punajuuria. Tasoitellaan. Noin. Ja sitten ripotellaan pinnalle korppujauhoja. Mulla on muuten siis, mä oon esimerkiksi tänä aamunakin, niin mä blenderillä niin kuivattuja leipiä niin hienoisin tänne, että tää ei ole enää tätä kaikki mitä tässä on, että mä aina hyödynnän, jos on kuivia leipiä, niin mä annan oikein kunnolla niiden kuivua. Sitten blenderillä vetää se ne, niin kuin täällä nyt on tämmöisiä isoja paloja, niin ne ei ole kaikki sillä blenderissä mennyt, niin se ei haittaa. Mutta vältetään hävikkiä ja ne tulee käytettyä tässä. Ja tässä nyt on esimerkiksi kaurapaloja, mitä mä yleensä syön. Niin niitä on nyt blenderillä niin kuivattuja kaurapaloja niin murskattu. Uuni on päällä 160 asteessa. Mä paistan nämä uunin alatasolla semmonen 1,5 tuntia. Noin. Ja sitten laitetaan vielä vähän kuvioita tuohon lusikalla. Tökätään ihan reilusti tonne noin, niin se kuvio tulee siihen. Noin. Sitten laitetaan vielä voinokare. Siellä on voinokaret nyt. Sinne meni uuni alimmaiselle tasolle. Ja hyvä olla tommosen pellin päällä, jos on leivinpapereet. Jos se kiehuu yli, niin ei sotkeennu uuni. Saa nyt siellä olla noin 1,5 tuntia. No niin. Nyt nämä laatikot ovat olleet tunti 50 minuuttia. Ei ollut vielä 1,5 tunnissa, tai 1,5 tunnissa, niin ei ollut vielä valmiita. Mutta nyt, kun ne on tuossa miedolla lämmöllä ollut, niin nämä on nyt hyviä. Mä nostan ne pois.
Eli nämä laatikot oli nyt uunissani tunti 50 minuuttia. Ja nythän nämä vielä kypsyy tässä näin. Ne on otettu uunista pois. Ja jos haluaa, niin voi nostaa vaikka ylemmäksikin uunissa, että saa vähän pinnalle vielä lisää väriä, mutta nämähän minä vielä nyt pakastan, kun nämä on jäähtynyt ja sitten nämä vielä jouluna niin laitetaan uuniin, niin kyllä siihen tulee lisää väriä tuohon pintaan, mutta tämä on ihan hyvä näin. Ihan on hyvä. Ei tarvitse kuivattaa laatikoita siellä uunissa. Irtoaa tuolta reunoiltakin jo ja niin edelleen. Ai että ihana tuoksu.